Joo, kiitoksia hyvät kuulijat ja erityisesti ensinnäkin haluan onnitella THL:n RAI-tiimiä ja teitä kaikkia siellä ympäri Suomea, jotka olette olleet tässä RAIn vertailukehittämisessä mukana. Tässä on pitkä matka kuljettu ja hyvää työtä on tehty ja aion tässä puheenvuorossani muutaman sanan sanoa myös RAI-asiasta. Mutta muutoin teen sellaisen niin kuin nopean katsauksen siihen, että mitä tässä nyt on iäkkäiden palveluiden ja iäkkäiden asioiden saralla meneillään parhaillaan. Aloitan siitä hallitusohjelmasta, joka on siellä meidän ministeriön työssä se punainen lanka, joka sitä työtä ohjaa ja jossa ne keskeiset asiat on viitotettuna, että minkä tyyppistä työtä kulloinkin missäkin teemassa tehdään. Mehän nyt tälle hallituskaudelle onneksi saatiin aika vahva paketti iäkkäiden asioita sinne hallitusohjelmaan. Monet teistä, jotka on näitä mun esityksiä ne kuulleet, ne ajattelee, että taas se aloittaa tuosta samasta, että aina mennään tuosta hallitusohjelmasta, mutta kun se on niin keskeinen toimintaa ohjaava väline, ja sitten toisaalta, jotka olette kuulleet tätä esitystä aiemmin, niin saatte aina seurata tätä jännitysnäytelmää, että miten asiat tässä nyt sitten kehittyy, että mitä millekin asialle on tässä nyt sitten tapahtunut ja miten siellä edistytään. Eli ikäystävällisyyden edistäminen on se ylätason teema siellä hallitusohjelmassa ja siihen liittyvät keinopaketit, joita on kaksi. Toinen on hyvinvoinnin ja toimintakyvyn vahvistaminen ja toinen palveluiden parantaminen. En käy näitä nyt mitenkään yksityiskohtaisesti. Tässä on nyt sinne puoleen asti aikaa, että sillä lailla ripeästi käyn tämän kokonaisuuden tässä läpi ja sitten jätetään sinne loppuun hiukan aikaa kysymyksille ja keskustelulle. Ehkä tästä hyvinvoinnin ja toimintakyvyn vahvistamisen paketista voi todeta, että siellä tämmöinen isompi kokonaisuus on tämä ikäohjelma, jonka laatiminen käynnistettiin jo viime hallituskaudella ja siihen muutaman sanan sanon siitä tuossa myöhemmin. Ja tässä on sitten tämä muu keinovalikoima on ehkä enemmän sellaista niin kuin toiminnan kehittämiseen liittyvää, jota sitten toteutetaan siellä ikäohjelman alla ja muiden kehittämistoimien yhteydessä. Sitten siellä on erikseen vanhusasiavaltuutetun tehtävä ja toimisto, joka tulee sinne oikeusministeriöön ja sitten ikääntyneiden asumisen kehittämisohjelma, jota ympäristöministeriössä toteutetaan. Palvelujen parantamisen alla on myös monenlaista keinovalikoimaa. Ehkä isoimman huomion tähän asti on nyt saanut tämä ympärivuorokautisen hoidon henkilöstömitoitus, jota koskeva lainsäädäntö hyväksyttiin eduskunnassa juhannuksen alla, tai taisi olla juhannuksen jälkeenkin, mutta viime töikseen ennen kesälomille jäämistä kuitenkin eduskunta sen hyväksyi, ja se tulee nyt 1.10. sitten voimaan. Ja sitten siellä on muita toimenpiteitä, joilla sitä työtä nyt sitten jatketaan, ja niistäkin sanon sitten muutaman sanan sen tarkemmin. Eli ensinnäkin on tämä lainsäädäntöpaketti. Se muutos, joka siellä nyt sitten jo hyväksyttiin, niin siinä on oikeastaan niin kuin kolmenlaista asiaa. Siinä on tämä työnjakokysymys, eli on täsmennetty sitä, että mitä on välitön asiakastyö ja mitä välilliset tukipalvelut ja edellytetty, että välillisiin tukipalveluihin pääsääntöisesti varataan erillinen henkilökunta ja tätä välillistä tukipalvelutyötä ei lasketa mukaan siihen henkilöstömitoitukseen. Sitten siellä on määritelty sitä, että millä tavoin esimerkiksi opiskelijat huomioidaan mitoituksessa. Ja
sitä, että millä tavoin, mitä se 0,7 mitoitus nyt sitten tarkoittaa ja mikä on se toimintayksikkö, jossa se mitoitus sitten pitää toteuttaa ja että mistä henkilöstöstä se lasketaan, eli siitä paikalla olevasta välitöntä asiakastyötä tekevästä porukasta. No sitten ehkä pysähdyn vähän perusteellisemmin nyt sitten tähän RAI-arviointivälineistöön, kun tässä nyt RAI-seminaarissa ollaan, ja on ihan todella hienoa, että näin RAIn 20-vuotisjuhlavuoden kunniaksi saatiin se sisällytettyä sinne lainsäädäntöön niin, että saadaan siitä tämmöinen kansallinen yhteinen työväline jolla sitten myös voidaan turvata sitä asiakkaiden yhdenvertaisuutta. Ihan viime metreillä, kun asiaa käsiteltiin kesällä sosiaali- ja terveysvaliokunnassa, niin käytiin vielä keskustelua tästä RAIn sisällöstä ja siitä, että millä tavoin se siellä lainsäädännössä on, ja eduskunta halusi, että tai valiokunta halusi, että tarkemmin määritellään siellä itse pykälissä, että mitä sillä RAIlla nyt sitten tarkoitetaan, ja tällainen määritelmä sinne lakiin nyt sitten tuli, kun tähän olen kirjoittanut. Ja sen suuressa osassa kunnistahan RAI on jo käytössä, mutta että niissäkin, joissa ei vielä ole, niin käyttöönottoa tässä ruvetaan varmasti valmistelemaan, ja THL:lle on sisällytetty nyt sitten koulutustehtävä. THL:hän tätä tietysti hallinnoi Suomessa ja sitten huolehtii siitä että kaikki saavat siihen asianmukaisen koulutuksen niin, että viimeistään sitten 1.4.2023 hallituskauden päättyessä niin kaikkialla RAI olisi sitten käytössä. Ja tässä on nyt sitten se pykäläteksti, siellä se 15 pykälä siellä vanhuspalvelulaissa, niin sehän on tätä palvelutarpeen arviointia koskeva pykälä, jossa jo entuudestaan on aika niin kuin yksityiskohtaisesti kerrottu, että miten sitä palvelutarvetta pitää arvioida luotettavia arviointivälineitä käyttäen, ja nyt sitten tämä on niin kuin lisätty tämä 15a-pykälä siihen, jossa on sitten täsmennetty sitä, että miten tätä RAI-arviointivälineistöä pitää siellä työyksiköissä käyttää. Ja tässä tosiaan on vielä sitten täsmennetty sitä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen roolia niin, että THL huolehtii siitä, että kunnilla on maksutta käytettävissä tämä RAI-arviointivälineistö ja saatavilla koulutusta välineistön käyttöön. No nämä nyt sitten lokakuun alusta voimaan tulevat muutokset niin tulee sovellettavaksi siten, että työnjako välilliseen ja välittömään työhön tulee voimaan nyt heti silloin lain voimaan tullessa. Tätä henkilöstömitoitusta porrastettiin niin, että nyt lain voimaan tullessa tulee se 0,5, joka siellä laatusuosituksessa on ollut jo pitkään, vuoden alusta 0,55, vuoden 2022 alusta 0,6 ja sitten 1.4.2023 niin se 0,7. Ja tosiaan niin kuin sanoin, niin RAI tulee sitten viimeistään sovellettavaksi silloin 1.4.2023 myöskin. No nyt ollaan sitten siirtymässä toiseen vaiheeseen, tai on jo siis siirrytty ja itse asiassa jo valmistelukin hyvässä vaiheessa. Meillähän oli tämmöinen iäkkäiden palveluiden uudistamisen työryhmä joka teki pohjatyötä tälle lainsäädäntövalmistelulle,
niin, tälle, niin sille ensimmäiselle vaiheelle kuin nyt tälle toiselle vaiheellekin. Ja niin kuin varmaan monet teistä on lausuneetkin, niin, se työryhmän loppuraportti on ollut lausuntokierroksella, mikä päättyi nyt tuossa elokuulla, ja siitä on tehty nyt sitten yhteenvetoa, jonka pohjalta sitten sitä valmistelua jatketaan, mutta että siellä nyt sitten keskeisinä teemoina on erityisesti kotihoito, kotihoidon laadun ja resurssien vahvistaminen, mutta että sitten myös niin kuin muutamia muita teemoja, esimerkiksi niin kuin hoidon laadun varmistamiseen liittyen, niin asiakaskokemuksen huomioiminen ja siihen liittyvä asiakaskokemuksen seuranta, jota parhaillaan valmistellaan THL:ssä. Ja paljon keskusteluissa on ollut myös välimuotoisen asumisen kehittäminen, ja nyt sitten arvioidaankin sitä, että edellyttääkö se jotakin säädösmuutoksia sitten mahdollisesti vanhuspalvelulakiin tai sosiaalihuoltolakiin tai molempiin, niin se on nyt sitten sitä jatkovalmistelua, jota tässä syksyn mittaan tehdään. Asiakaspalveluohjaus on ollut esillä, että onko se sellainen asia, josta pitäisi lainsäädännössä säätää tarkemmin kuin nyt on asiakkaiden ohjauksen osalta säädetty. Siinä erityisesti on näitä niin kuin tietosuojaan liittyvät kysymykset, jotka ehkä vaatisi sitten täsmentämistä. Ja sitten siellä valmistelussa joukko muita säädösehdotuksia, joita nyt sitten on ehkä enemmänkin menossa sitten muuhun lainsäädäntöön, mutta että joita sitten arvioidaan myöskin. Erityisesti siinä nyt sitten nousi esiin siinä toisen vaiheen valmistelun aloituksessa tämä asumisen monimuotoisuuden edistäminen. Nythän meillä pitkälti kulminoituu se tähän, että joko ollaan kotona kotihoidon piirissä tai sitten tehostetussa palveluasumisessa, mutta aika vähän on sitten sitä siihen väliin sijoittuvaa palvelua. Ja ylipäätään sitten sen palvelukokonaisuuden selkiyttäminen oli esillä, ja sitten niin kuin totesin, niin tämä kotiin annettavien palvelujen laadun ja saatavuuden parantaminen. En nyt käy tässä yksityiskohtaisesti näitä työryhmän ehdotuksia. Varmaan suuri joukko teistä on tutustunut niihin nyt kun se tosiaan oli lausuntokierroksella. Mutta että kuten sanottu, niin siihen välimuotoisen asumisen mahdollistamiseen siellä haarukoitiin niitä erilaisia vaihtoehtoja, ja sitten myös niin kuin kotipalveluun, kotihoitoon liittyen ehkä sellainen ehdotus, joka nyt niin kuin selkeimmin tuli hyväksyttyä siellä ryhmässä, oli kotipalvelun ja tukipalveluiden erottaminen erillisiksi omiksi palveluikseen siellä lainsäädännössä. Ja sitten näyttäisi siltä, että sille, että kotihoidon mitoittamisen pohjana toimisi se periaate, joka siellä nyt on jo laatusuosituksessa ollut, sai kannatusta yli puolelta vastanneista, että se näyttäisi ehkä olevan sellainen pohja, jolta sitten valmistelua voitaisiin jatkaa. No sitten tämä seuranta on yksi iso oma kokonaisuutensa, ja siinä nyt sitten niin kuin pitkässä juoksussa niin liittyisi
kehittämistyötä niin, että saataisiin esimerkiksi raita integroitua sinne kantapalveluihin ja asiakastietojärjestelmiin. Ja sitten sen kantapalvelun lisäksi sitten niin oli muutamia muita kehittämiskohteita, jotka nyt ei tällä hallituskaudella ratkee, eivätkä ehkä niinkään ole lainsäädännön kysymyksiä, mutta että helpottaisi sitten sitä seurantaa ja tiedonkeruuta siellä toimintayksiköissä, eli henkilöstötietojen keruun automatisointia ja kotihoidon toteutuneiden tuntien keruuta ja toimintayksikkörekisterin kehittämistä ja sitten tämä asiakaspalautekyselyn tiedonkeruujärjestelmän kehittäminen. Ja lähinnä se nyt sitten edellyttää sitä, että pitää varmistaa, että meidän säädöspohja on riittävä sille, että THL:llä on oikeus kerätä näitä tietoja ja että tiedon tuottajilla on velvollisuus antaa niitä tietoja. Ja monenlaisia, niin kuin sanoin, niin muitakin ehdotuksia sieltä työryhmältä ja sen jaostoilta tuli. Myös iäkkäiden laatusuositusta on uudistettu tai päivitetty tässä sen uudistamistyön yhteydessä ja siitä se oli pääosin valmiina jo keväällä, mutta emme tohtineet nyt sitten toimijoille laittaa sitä lausuntokierrokselle siinä kevään kaoottisimmassa koronavaiheessa ja sen takia se on nyt pikkasen viivästynyt, mutta että nyt on nyt hyväksytty ja sekä STM:ssä että Kuntaliiton osalta, joka on toinen laatusuosituksen antaja ja nyt tässä on oikeastaan enää semmoisia niin kuin teknisiä valmistelutöitä ja taittoja sen sellaista, että tarkoitus on, että 1.10. saataisiin se nyt sitten voimaan samanaikaisesti, kun se vanhuspalvelulain mitoitusta koskevat pykälät tulee voimaan, jolloin sitten sieltä se ympärivuorokautista hoidon mitoittamista koskevat asiat siirtyy ikään kuin laatusuositukset sitten sinne lainsäädäntöön. Ikäohjelmaa tosiaan sitä on valmisteltu pitkään ja siitä onneksi saatiin kirjaus hallitusohjelmaan ja sitä on nyt sitten valmisteltu ja se on myöskin nyt sitten tässä hyväksytty niin, että sen toimeenpanoon vihdoinkin päästään. Musta tuntuu, että mä oon näitäkin kalvoja näytellyt jo monta vuotta ja tai siellä jo linjojen päässä ajatellaan, että tämäkään ei etene ikinä, mutta nyt alkaa olla se hetki. Se on aika selkeä juttu, että väestön ikääntymiseen varautuminen on se, niin kuin se syy tai tarve tämmöiselle pitkäkestoiselle poikkihallinnolliselle ohjelmalle ja siinä valmistelun yhteydessä päädyttiin 6 erilaiseen vaikuttavuustavoitteeseen, jotka katsottiin eri toimijoiden kanssa tehdyssä työssä niin keskeisiksi kehittämisen kohteiksi. Muitakin varmasti on nyt esimerkiksi Väestöliitto nosti esiin maahanmuuttoteemaa, että meidän pitäisi voimakkaammin edistää maahanmuuttoa ja se ei nyt erityisesti tässä meidän ohjelmassa näy, mutta että varmaan sekin nousee tässä nyt keskusteluihin, kun sitä toimeenpanoa lähdetään tässä viemään eteenpäin. Tässä on nyt sitten tässä setissä esitelty niitä konkreettisia toimenpideehdotuksia tai toimenpiteitä, jotka nyt sitten tämän hallituskauden aikana on tarkoitus pistää eteenpäin menemään tai on jo osin pistettykin. Paljon erilaisia asioitahan näiden teemojen alta voitaisiin toteuttaa, mutta että kun aika ja rahat on rajallisia, niin jostain on lähdettävä liikkeelle. Ja tähän on nyt kirjattu sitten niitä asioita, joista tässä nyt lähdetään liikkeelle. Ja ajatuksena on, että nyt sitten sitä mukaan, kun kokemusta näiden toimenpiteiden toteutumisesta saadaan, niin valmistellaan tämän hallituskauden aikana nyt sitten tai hallituskauden loppuun mennessä niin valtioneuvoston periaatepäätös, jossa sitten viitotetaan niitä tulevia hallituskausia ja niin kuin ikään kuin
varmistetaan sitä ohjelman jatkuvuutta sinne vuoteen 2030 saakka. En nyt käy näitä yksityiskohtaisia toimenpidesuunnitelmia tässä läpi, mutta että te saatte tämän setin, niin voitte sieltä sitten katsoa. Ja tosiaan sekin on nyt tarkoitus sitten, kun se on tullut hyväksyttyä, niin taittaa ja julkaista se itse ohjelma ja laittaa näkyville niin, että siihenkin pääsee sitten tutustumaan. Mutta nythän me alettaisiin olla sitten siinä pisteessä, että muutamalle kysymykselle olisi tilaa. Joo, kiitos paljon tästä paketista, paljon asiaa ja sisäluettavaa vielä siellä sun slaideissakin. Meillä on ilmeisesti verkko-ongelma. Saatko Alex sieltä niitä? Joo, mutta oliko tullut kysymyksiä? Mä en nyt näe täällä, että olisi tuolta. Okei, katsotaan, päivitetään tuolta. No niin, nyt rupesi täällä. Joo, täällä on tullut tosiaan tällainen kysymys, että kun puhutaan mitoituksesta, niin on hyvä selventää myös, millaisella laskukaavalla laskutoimitus suoritetaan. Nyt on erilaisia kaavoja käytössä. Tämä on yksi. Tähän on ihan selkeä vastaus. Se on se kaava, millä THL sitä laskee ja millä THL sitä tietoa kerää. Ja siihen tulee ohjeet, kun sitä tietoa kerätään. Tätä seurantaahan on tehty jo pitkään vanhuspalvelujen tilakyselyn yhteydessä niin, että kaikki toimintayksiköt on tähän jo useampaan kertaan vastanneet, että se ei tule juuri siitä poikkeamaan. Tiedämme, että eri toimijat ja esimerkiksi eri aluehallintovirastot on käyttänyt erilaisia omia laskukaavoja, mutta että tämän lain seurannassa käytetään sitä kaavaa, jolla THL sitä tietoa teiltä kysyy. Kiitos. Sen verran voisin vielä todeta, tuosta unohdin äsken sanoa, että nyt sitten tämän hyväksytyn lainsäädännön osalta niin tulemme tekemään niiden pykälien soveltamisesta kuntainfon tässä syksyn ennen, no ehkä vai pysty, voinko luvata, että ennen lain voimaantuloa siihen tietysti pyritään, mutta on myös ollut keskusteluja valvontaviranomaisten kanssa, että jonkinlaista virtuaalisesta koulutuskierroksesta tai koulutustapahtumista, jossa nyt sitten tätä soveltamista avataan niin että kaikkien ei tarvi siellä itse sitten tavailla sieltä lainsäädännöstä, että mitäköhän tällä tarkoitetaan. Et tarkoitus on kyllä kuntia ja toimintayksiköitä tässä auttaa tässä soveltamistehtävässä. Hyvä, kiitos. Vastasit minun kysymykseni, jonka meinasin juuri esittää sinulle, mutta täällä on vielä myös tuolta yleisöltä kysymyksiä, että mitä tarkoittaa, että kunnilla on maksutta käytettävissä RAI-arviointivälineistö? Se tarkoittaa sitä, että se välineistö, johon THL:llä on maalisenssi, niin on käytettävissä. Niitä ohjelmistoja, joiden avulla sitä kunnissa tai toimintayksiköissä halutaan ehkä käyttää, niin ne on tietenkin sitten valittavissa ja voivat olla maksullisia, jos eivät sisälly sitten asiakas- tai potilastietojärjestelmiin, niin kuin joihinkin nyt jo sitten sisältyy, mutta että siis se itse välineistö on se, mikä maksutta tulee. Juurikin näin. Tätä on meiltäkin paljon kyselty ja aina näin. Täällä on vielä RAIhin liittyvä kysymys ja sitten on vielä muu keritään ottaa tässä. Eli onko RAI maksuton kunnille ja yksityisille palveluntuottajille? Kyllä, näillä spekseillä, jotka äsken tässä mainitsin. Täällä on sitten vielä kysymys, että millaisella kilpailutuksella RAI-arviointivälineeseen päädyttiin? No siinä ei varsinaisesti tehty kilpailutusta ja tästä tietysti paljon keskusteltiin, mutta siellä lain tai hallituksen esityksen perusteluissa on sitä avattu, että mikä se oli se prosessi siinä. Arvioitiin aika tarkasti niitä nyt käytössä olevia välineitä ja niiden soveltuvuutta nyt sitten niihin tarkoituksiin, joihin tässä nyt haettiin vastausta, sillä
sillä järjestelmällä ja todettiin, että RAI-järjestelmä vastaa niihin tarpeisiin parhaiten. Parhaiten ja on jo aika suuressa osassa kunnista käytössä, että sitä on siellä hallituksen esityksessä pyritty perustelemaan, että sieltä voi sitä katsoa sitä, että miten juuri RAIhin päädyttiin ja kun se ei ole kaupallinen tuote, niin se ei ole sillä tavoin niin kuin markkinoilla toimiva, että ei ole niin kuin, ehkä niin kuin ihan perinteisessä mielessä niin kuin edellytä kilpailuttamista. Kiitos. Täällä on yksi vielä, meillä on sen verran, voidaan vähän venyä. Siirrytään vähän toiseen, jätetään RAI, tässä oli hyviä vastauksia, mutta että täällä on kysymys, että miten asiakasmaksulakiuudistus etenee? No siis se on siis valmiina etenemään eduskuntaan, että itse en ole ollut siinä valmistelussa mukana, mutta juurikin törmäsin pari viikkoa sitten käytävällä valmistelijaa, joka sanoi, että on niin kuin ihan näillä näppäimillä menossa eteenpäin, että tulossa on, niin tietysti hyvä onkin, sitä on odotettu kovasti. Kiitos. Ja vielä täällä on, että onko ikäohjelma löydettävissä jo verkosta, mutta taisitkin sanoa, joo, että ei vielä. Vielä ei valitettavasti ole, että siinä on vähän nyt teknistä valmistelua vielä, että täytyy käännättää ja taittaa se vielä, niin heti kun saadaan valmiiksi, niin lykätään se sinne meidän sivuille. Hyvä, kiitos paljon ja kiitos kaikille kysyjille.